Elikkä, joo, tästä sitä nyt ollaan. Taas olisi semmosen, mikä tää nyt on, tämmösen tylsää selittämistä video luvassa. Tällä kertaa suomeksi. In Finnish this time. Joo. Tän pitäisi olla helpompaa kuin yleensä, kun suomi on äidinkieli, vaikka ei selvästikään siltä kuulosta. Mä en aina ihan niin kuin lukkoon ja sekaisin, kun pitäisi jotain selittämistä tai niin kuin improta. Niin, kun ei mulla ole oikeastaan mitään asiaa. Ei ole mitään hajua, mistä mä nyt tässä selittäisin. Niin. Tosiaan, oon tehnyt pari tällaista samanlaista videota ennenkin, mutta englanniksi, ja niissä mä niin kuin lähinnä puhuin siitä, että mitä mä oon niin kuin tehnyt koko päivän silleen tosi yksityiskohtaisesti, jotta siinä olisi mahdollisimman paljon sellaista tosi puuduttavaa kamaa, joka niin kuin saisi ihmiset ehkä nukahtamaan, kun ne kuuntelee semmoista niin kuin ihan järjetöntä höpöttämistä. Niin tavoitteena on nyt tehdä tästä videosta sellainen samanlainen. Mutta todennäköisesti suurin osa teistä katselijoista tätä ei ymmärrä ollenkaan. Ja teidän pitää nyt vaan tyytyä niin kuin siihen mielihyvään tai tingleseihin, mitä te saatte siitä, että te kuuntelette kieltä, jota ette ymmärrä. Olkaa hyvät. Toivottavasti nukahdatte tämän videon aikana. Toivottavasti mun ääni on miellyttävän kuulonen. Mä tällä kertaa ajattelin, että mä puhun tämmöisellä tosi matalalla, hiljaisella äänellä, mutta en kuitenkaan kuiski niin kuin mä yleensä teen. Ajattelin nyt kokeilla tällaista tekniikkaa tällä kertaa. Ja joo, tosiaan suomeksi on helpompi puhua myös tällä tavalla, että jostain syystä mä en ymmärrä, että miten kieli voi vaikuttaa niin paljon niin kuin ihmisen ääneen, mutta niin kuin englanniksi on jotenkin tosi vaikea puhua tälleen matalalla normi äänellä, ja englanniksi on paljon helpompi vaan niin kuin puhua kuiskaamalla, kun taas suomeksi tää luonnistuu, tämmönen niin kuin puhuminen luonnistuu paljon helpommin. Joo. Ei kai siinä. Niin, tosiaan teille, jotka olette suomalaisia ja jopa ymmärrätte tätä mun hölötystä, niin tervetuloa. Ja mukava, että katselette tätä videota. Toivottavasti tää ei ole tosi niin kuin turhauttavaa, kuunneltavaa, vaan tarkoitus olisi, että saatte unen päästä kiinni tai ainakin niin kuin pääsette rauhalliseen mielentilaan kuuntelemalla tätä mun yksin puhelua. Kello on tosiaan varmaankin kohta, no ei se ole vielä edes 12 yöllä. Mua pikkasen väsyttää, mutta ajattelin nyt kuitenkin tehdä vähän ASMRää ennen kuin menen itse nukkumaan. Öisin on tosiaan kaikista parasta tehdä näitä videoita, kun ei oo hirveästi mitään sivuääniä, vai miksi niitä sanotaan, taustameteliä, tämä on se oikea sana, kyllä. Joo, meinaa vähän suomenkieliset sanatkin unohtua välillä, joka on kyllä outoa. Mutta se voi johtua siitä, että mä itse asiassa puhun aika vähän suomea mun arkielämässä, koska suurin osa mun läheisistä ihmisistä on kansainvälisiä. On toki paljon suomalaisiakin kavereita, mutta en niin kuin puhu livenä heidän kanssaan joka päivä, että ihmiset, joiden kanssa mä asun. Ja mun seurustelukumppani on englanninkielisiä,
tai niin kuin me kommunikoimme englanniksi heidän kanssaan, niin tämän takia englannista on alkanut tulla melkein vähän semmoinen jopa niin kuin sujuvampi kieli mulle. Joka on silleen harmi, koska suomi on kyllä, niin kun, mä tykkään suomesta paljon enemmän kuin englannin kielestä. Se on kuitenkin mun äidinkieli ja lähellä sydäntä, niin en haluaisi niin kun menettää mun suomen kielen taitoa silleen, että haluaisin vielä pystyä muistamaan niin kun perussanat ensinnäkin ja niin kun pystyä puhumaan sitä silleen monipuolisesti ja värikkäästi. Kyllä. Jes. Joo, toivottavasti tämä nyt on tarpeeksi tylsää ainakin tähän mennessä ollut. Kuinkahan pitkään mun pitää tätä vielä tässä ylläpitää, tätä hölöttämistä. Ei pysty kattoo, että kauanko tätä videota on kulunut, mutta no, jatketaanpa tässä vielä jonkun aikaa. Yleensä tosiaan yritän tehdä niinku sellaisia 10-15 minuutin videoita. Kun ne taitaa toimia parhaiten, ne saa eniten katselukertoja ja sitten ne ei ihan niin paljon vie aikaa ja energiaa itseltäkään tehdä. Että kun tosiaan tätä nyt vielä toistaiseksi ainakin teen täysin ilmaiseksi omalla ajalla, niin ei voi silleen niin kuin liikaa pistää omaa jaksamista. Okei, nyt taitaa mennä vähän liian henkilökohtaisesti tämä juttu. Te ette varmaan halua tietää, että miten, miten raskasta ASMRn tekeminen mulle on, koska ei se ole. Se on kuitenkin hauskaa. Tämä on mun harrastus ja mä teen tätä intohimosta. Kyllä, aivan näin. Joo. Hitto, kun tämä naamarikin on niin tiellä koko ajan. Siis näitä puhumisvideoita on niin ärsyttävä tehdä. Mä haluaisin tehdä enemmän, mutta on vaikeeta siksi, että tää naamari on niin kuin haittana tässä. Mut mä nyt en voi sitä vielä jättää poissakaan, kun mä oon luvannut, että vasta sitten kun on 1000 seuraajaa YouTubessa täynnä, niin sit mä niin kuin otan naamarin pois ainakin yhden videon ajaksi. En tiedä vielä oikeastaan, mitä tulemaan pitää. Mutta se nyt ei varmaan ihan lähiaikana vielä tapahdu. Mulla on vasta vajaat 600 seuraajaa. Se on vähän ollut jumissa se seuraajan lukema nyt jonkun aikaa ja mä en oikein tiedä mitä mun pitäisi tehdä asialle. Ehkä vähän jotain mielenkiintoisempaa kontenttia, mutta tässä minä yritän kuitenkin. Ei saatana, oikeesti mä toivon, että siellä ei ole hirveästi suomalaisia katsojia, koska mua alkaa en ulottaa nämä mun jutut. ei olisi tarkoitus jakaa näin paljon tietoja mun niin kun YouTube-kanavasta tai tälleen, mutta joo, jospa tätä ei kovin moni ymmärtäisi ja toivon mukaan suurin osa katsojista on tosiaan ei suomalaisia ja ne luulee vaan, että mä tässä ihan hyvää hyvyyttäni heille lepertelen jotain mukavuuksia ja tälleen. Toivottavasti osa on jo nukahtanutkin, koska tiedän, että monet käyttää näitä videoita nukahtamisen helpottamiseksi. Anteeksi. Niin kuin itsekin joskus teen, tai itse asiassa aika useinkin. Mulla on joskus uniongelmia itsellä, tai niin kuin, ei mitään hirveän vakavia, mutta silleen, niin kuin, että mulla menee usein nukahtamiseen jopa pari tuntia, joka on tosi ärsyttävää, koska sitten mä vaan pyörin sängyssä niin kuin, tekemättä mitään, ja ajattelen kaikkea vähän stressaavaa ja tälleen. Ja siihen ei auta moni asia. ASMR auttaa jonkun verran, mutta ei aina.
Tää unilääkkeitä mä en vielä halua kokeilla, kun ei kuitenkaan oo niin paha tää mun ongelma, että niin kun häiritsis elämää mitenkään merkittävästi. Se on vaan lähinnä ärsyttävää joskus. Ja lähinnä se johtuu ehkä siitä, että mun unirytmi on usein vähän sekaisin, kun mulla ei oo mitään niin kun, säännöllistä työaikataulua tai mitään, että mun osa-aikatyö on melko sellaista, että töitä on silloin tällöin ja vähän, ja aikataulutkin on ihan miten sattuu, niin kuin kellon ajat, että joskus alkaa tosi aikaisin aamulla, joskus alkaa tosi myöhään illalla, niin ei oo silleen niin kuin sisäistänyt mitään tiettyä sellaista sisäistä kelloa tavallaan, että heräisi tai nukahtaisi johonkin tiettyyn aikaan. Se on vaan vähän semmoista arpapeliä. Jep. Sori, mä nyt alkoin tätä ihmekynää tässä tälleen häppärää. Tästä varmaan lähtee hirveä ääni. Ja äsken mä niinku paukutin sitä tuohon pöytäänkin. Melkein unohdin, että tässä on tarkoitus olla hiljaakin tavallaan. Hiljaa. Tehdä semmoisia mukavia ääniä. Ei tollasia hirveitä kolinoita. Kukaan halua kuunnella. Sä taidan tehdä sillä lailla, että mä otan tästä mun kännykän ja alan kattelee vaikka somesta, mitä täällä näkyy. No oi että. Tossa on tommonen apina ja ankkoja. Joku tällainen tosi söpö video, mä en tiedä, näettekö te. Mä en voi nostaa mun päätä, koska muuten mun kasvot näkyis. Niin mä en voi niinku tsekata, että miltä toi näyttää screenillä, mutta joo, söpö oli. Mulla näkyy joku meemi tuossa, jossa oli The Officeista toi Michael Scott. Niin tuli siitä mieleen, että mä aloin nyt vastikään katsoa uudestaan The Office-sarjaa alusta. Mä oon kattonut sen kerran kokonaan ja se on kyllä niin kuin yksi mun lempparisarjosta ikinä. Tai lempparikomediasarjasta ainakin, sitkomeista. Se vaan on niin silleen niin kuin siinä kiintyy niin niihin hahmoihin tosi silleen. Ja muutenkin siinä on tosi niin kuin hauska tai hyviä juttuja, että kaikki on varmaan sen katsonut tai nähnyt ainakin jaksoja, mutta jos et ole katsonut, niin kova suositus on The Office-sarja. Löytyy Netflixistä ainakin tällä hetkellä. Miksi mä nyt aloin mainostaa jotakin Netflixiä tässä? Joo. Seuraava. Oi hitsi, mä osallistuin tänään tällaiseen johonkin kihvävei-juttuun. Ja täkäsin siihen varmaan niin kuin 50 ihmistä, kun mä niin kovasti haluan voittaa noita vaatteita. Siis mä osallistun kyllä tosi usein näihin arvontoihin Instagramissa, mutta aika harvoin. Tai siis en ikinä voita mitään. Kerran mä voitin, mutta se oli niin kuin mun kaverin tekemä arvonta, niin siinä nyt oli ehkä vähän suuremmat chanssitkin voittaa, kun se nyt ei ole mikään niin kuin mega suuri tili. Mutta oli kyllä kiva voittaa jotain. Voitin shampoota. Ja itse asiassa ne ei ollut kovin hyviä ne shampoot loppujen lopuksi. Mä en voinut käyttää niitä, mutta voitin pahan kerrankin jotain. Nyt mä näin jonkun tosi hienon tatuoinnin. Joo. Suunnitteilla on ollut itselläkin ottaa uusia tatskoja. Mulla on tällä hetkellä 3 tatuointia. No, yhden te olette niistä ainakin nähnytkin tässä kädessä. Toisenkin mä oon vissiin näyttänyt videolla. Semmonen tähti hetkinen. Joo, tossa. En mä tiedä näkyykö se, mutta joo. Sitten 3. mulla on tuolla niskassa. Sitä mä nyt en voi näyttää, mutta sillä on semmoset pikkuset siivet. Enkelin siivet. Sain ne synttärilahjaksi poikakaveriltani tänä vuonna. Nyt näkyy poroja tässä mun fiidillä. Joo, okei. Oi, nyt tuossa jotain pitsuja. Joo, mä en kyllä itse asiassa tykkää edes pitsasta hirveästi. Tiedän, olen hirveä pettä.
Petturi. Mä oon Petturi, kun en tykkää pizzasta. Tai siis tykkään, siihen syön ja siis tosi hyvä se on joskus, mutta mä en oo silleen ihan hirveän hulluna pizzaan niinku jotku. Että mä aina valitsen mieluummin vaikka hampparin tai kebabia tai jotakin, jos pitää niinku valita pizzasta. Pizzan ja niiden väliltä. Ja sit mä tykkään vaan niinku yhdenlaista pizzasta, joka on kinkkutonnikala. Mikä muu ei mun mielestä edes pizzaa. Ja ananas ei kuulu pizzaan. Se piti tehdä vaan selväksi tässä vaiheessa. Automainoksia. Mä en tajuu, miksi mulle tulee noita, kun mä en halua autoa, enkä niinkun oo millään tasolla ajatellut edes hankkia autoa. Mulla on kyllä ollut auto, kaksi autoa niin kuin ennen, mutta sen jälkeen kun mä muutin kaupunkiin, jonka nimeä en mainitse, ja keskustaan siellä, niin tajusin, että ei oo käyttöä autolle enää, niin mä myin sen sitten pois. Enkä enää ikinä ehkä halua omistaa autoa, koska se on kallista, erittäin kallista ja perseestä kaikin puolin olla auton omistaja. En suosittele kellekään. Okei. Ei oo mitään mielenkiintoista kyllä nyt enää tässä. No, nyt kun mulla ei tässä muutakaan puhuttavaa, niin mä mainostan mun ASMR Instagramia. Siellä ei siis oo niin kuin mitään ASMR:ää itsessään, mutta siellä on niin kuin, näkyyköhän se teille nyt, kun mä en tiedä. Niin, siellä on siis mun päivityksiä. Aina jos mä julkaisen uuden videon, niin mä laitan tänne muistutuksen siitä. Ja sitten muutenkin aika tärkeitä uutisia joskus julkaisen. Ja sitten se näyttää kivalta. Kannattaa seurata. Eli s.milesasmr. Eli siis niinku smiles asmr, mutta sen s:n jälkeen on pilkku. Ja sitten se loput on siinä silleen. Joo. Musta tuntuu, että tällä kertaa mun monologisessio oli tässä. Mä lähden itse nukkumaan ja mä toivon, että tekin menette nukkumaan. Tai nukutte jo, joka olisi niin kuin kaikista paras. Ja mutta joka tapauksessa mä toivotan teille erittäin hyvää yötä tai päivää. Mä en tiedä mihin kellon aikaan te tätä katsotte. Joten joka tapauksessa hyviä jatkoja ja ehkä tulen puhumaan teille suomea vielä tulevaisuudessa lisää. Ja englantiakin, kertokaa mulle, mitä tykkäsitte tästä. Ja oikein paljon terkkuja kaikille suomalaisille, jotka olette siellä. Okei, moikka.